Kustannussopimukset on nykyään aikamoisia pumakoita. Kustantajilla on aina intressi siihen, että siinä alkuvaiheessa sovittaisiin mahdollisimman lukitusti sen kirjallisen tuotoksen myöskin jatkokäytöstä. Ja sen takia niissä on hyvin paljon lukemista ja ne on aika vaikeaa kieltä, joka on tietysti sitten ammattikirjailijalle vähän sellainen ammattiylpeysasiakin, ettei anna heti periksi, vaan lukee joka sanan ja sanavälin ja rivien välit. Mä valmistaudun neuvotteluun yleensä sillä tavalla, että mä ajattelen aktiivisesti jo etukäteen ja myöskin annan ymmärtää siinä, kun se tilanne alkaa. Mä annan ymmärtää, että mä oon äärimmäisen kiinnostunut siitä sopimustekstistä ja mä hymyilen samalla. Tämä on mielenkiintoinen tilanne ja mielenkiintoista tekstiä. Mä haluan ymmärtää tästä kaiken, että mä en näytä sitä mun kiusaantuneisuuttani. Se on kuitenkin vaikeaa lakitekstiä pahimmillaan. Ja se, mikä musta on tärkeää, on se, että ei ajattele, että mä olen tässä mun pomoni kanssa tekemisissä. Vastapuoli ei ole pomo. Hän ei ole työnantaja. Mä en ole siinä hattukourassa. Vaan me ollaan, ainakin teoriassa me ollaan ihan tasaveroisia sopimuskumppaneita. Ja sen takia kannattaa pitää leukansa pystyssä, mutta myöskin hymyillä. Kyllä sisulla ja tietyllä niin kuin itsensä henkisellä valmentamisella voi päästä aika pitkälle. Siinä ei ole mitään häpeämistä, että siihen sopimusneuvottelutilanteeseen liittyy paljon emootioita. Ehkä vastapuoli ajattelee, että siinä on kyse pelkästään rahasta. Onhan siinä tietysti rahasta kyse, mutta sen voi kyllä tunnustaa itselle, että onhan siinä muitakin asioita pelissä. Oman työn arvonmuodostus, oma itsekunnioitus, taide. Mutta se ei poista sitä seikkaa, että on oikeutettu niin kuin säädylliseen sopimukseen ja reiluun peliin. Ja se on semmoinen, mitä mä itselleni korostan, kun mä menen mihin tahansa sopimusneuvotteluun. Nyt ei ole mitään kiirettä. Joskus ehkä vastapuoli antaa ymmärtää, että noniin, papereita. Että eiköhän tämä nyt ollut tässä, että tämä on vähän ikävää tämä tämmöinen näiden sopimuspapereiden katteleminen, mutta äkkiähän me laitetaan siihen nimet. Ja mun täytyy oikein niin kuin prepata itseäni, että mä en ole nyt varaamassa halpalentoa netissä, joka ilmoittaa, että 1 paikka jäljellä. Vaan että tässä ei ole mitään kiirettä. Mä voin miettiä tätä vaikka ensi viikkoon saakka. Ensimmäisessä sopimusneuvottelussa mä olin siis 20 vuotta sitten. Mä olin ihan Bambi. Mä olin ihan Bambi aivan vietävissä tietenkin, mutta jostain täytyy aloittaa. Ja mä luulen, että juuri sen takia, että mä oon joskus neuvotellut aika huonojakin sopimuksia, niin mä oon siitä kyllä oppinut. Kerran on ollut sellainen klassinen pattitilanne, että mä tajusin, että nyt mua on kyllä ihan kusetettu. Ja yritetään vielä niin kuin jatkaa sitä. Ja silloin auttoi se, että mä niin kuin siirsin tuoliani siitä pöydän äärestä vähän niin kuin taaksepäin ja sanoin, että jaha, tämä on sitten selvästikin tässä, että ei sitten mitään sopimusta synny. Mä en ymmärrä, mistä mä sain sen rohkeuden, mutta mä kyllästyin niin siihen. Mä tunsin asemani niin jotenkin noloksi, että mä ajattelin, että mä voin yhtä hyvin kävellä ulos. Ja silloin yhtäkkiä tilanne muuttui. Se on aika makea vallan tunne, täytyy myöntää. Ja sitten se järjestyi se tilanne. Joskus ei ollut niinku ehkä niinkään pattitilanteita, mutta et se on niinku ajautunut semmoiseen, että tehdään tässä nyt kulttuuritekoa ja sen takia voisitko nyt luopua kaikista taloudellista vaateistasi ja näin poispäin. Niin silloin on sitten auttanut se, että on vaan hymyillyt nätisti ja sanonut, että joo, mun täytyy olla mun liittoon yhteydessä. Niin silloin yhtäkkiä on ruvennut löytymään prosentteja yllättävästi. 3 vinkkiä aloittelijalle voisi olla vaikkapa: ole ylpeä työstäsi ja näytä se hymyillen. Älä hätäile. Ei ole kiirettä. Mieti rauhassa. Ja tähtää reiluun peliin. Näytä hyvää mallia vastapuolelle.